Minun tiedossani ja minun meditaatioissani Jumala on näyttänyt minulle, miten tämä on tapahtunut. It's difficult to explain in human language, but I shall try my best. On hyvin vaikeaa selittää ihmisten kieltä, mutta yritän parhaani. We were originally the essence of light, the essence of the very fine, subtle, vibratory energy, which creates all these particles in the whole universe. Olimme alun perin valoa ja olimme kaikkea tämmöistä värähtelyä, joka loi koko maailman kaikkeuden. By the process of churning, we have become condensed into this physical being. Ja kun näitä olomuotoja on sitten kirnuttu, meistä on tullut tiivistynyt tämmöinen ihmisolento. But then I have also been shown that there is always a particle inside which has never been churned into physical being. Mutta on myös näkyy, että meillä on semmoinen pieni osainen sisällä, joka ei ole koskaan sitä pystytty muuttamaan kirnuamalla tämmöiseen fyysiseen muotoon. That is the life saver within ourselves. That is the so-called the Holy Spirit that dwells within this temple of God. Ja se on se pyhä henki, joka on tässä Jumalan temppelissä, se joka pelastaa elämän. We are at the bottom of the churning process of the creation. That's why we are a little coarse, we are a little cumbersome, heavy. Me olemme täällä justiin tässä kirnaamisprosessin alapäässä. Sen takia me joudumme käyttämään vaatteita ja me olemme tässä fyysisessä muodossa, kömpelössä muodossa. There are other finer vibrational energies which are floating above us, and we could have access to them if we raise our energy up to their standard. Yläpuolella me on semmoista värisevää energiaa ja voimme myös niin kuin me voimme leijailla tähän energiaan ja siihen tasoon. And now there is still always this little spark within us that has never been contaminated, that has never been processed into a physical energy. And that spark we can always have access to in order to return to where we have come from. Ja meillä on tämä yksi osainen, joka ei koskaan ole pystytty fyysiseksi muodoksi muuttamaan, ja sen avulla me pystymme palaamaan sinne, mistä olemme tulleet. To reverse the process, to go back to the original stage of being, which is light, which is a fine energy. Ja pystymme niin kuin kääntämään tämän prosessin, menemme siihen olomuotoon, jossa olimme. Se on valo, se on energiaa. And this light, this fine energy, this fine so-called vibration, the word in the Bible, this is God. This is our essence of being. Tämä on se meidän olennaisen olemusmuotomme. Se on tämä väline ja tämä sanat ja valo. So to get in touch to this original fine energy, original light, original word, that is to get in touch with God. Ja se, kun pääsemme tähän alkuperäiseen muotoon, tähän valoon ja tähän energiaan, että pääsemme yhteyteen Jumalan kanssa. Although God also can show us his metaphysical form, as I have mentioned earlier, to converse with us. Ja kuten jo aikaisemmin sanoin, kuitenkin Jumala pystyy muuttumaan tähän metafyysiseen muotoon, jossa hän pystyy keskustelemaan kanssamme. I hope I have made it a little clear to you. I believe that you are an intelligent race of people. You have understood. Toivon, että olen tehnyt tämä teille ainakin vähän selväksi. Tiedän, että te olette hyvin älykäs rotu, joten toivon, että pystytte ymmärtämään. In case I have forgotten anything, please let me know and I will answer you. Jos olen unohtanut jotakin, voisitteko antaa minulle tiedon siitä, niin vastaan teille. And then I can show you the practical question that you come here for. That is, I can show you God. You can see him right away. Tällöin pystyn näyttämään teille tämän käytännössä. Voin näyttää teille Jumalan. Näette Jumalan heti. Okay, thank you for your attention. Kiitoksia teidän huomiostanne.
You have been so good, so good, Olette olleet so niin quiet. yleisö ja hiljainen. I could even hear my own breathing. Voin jopa kuulla oman hengitykseni. Yes, any question, please address, then the translator will tell me. Onko mitään kysymyksiä? Ne käännetään sitten kyllä. You can write in English also. Voi myös kysyä englanniksi. The first question was that we're talking about violence and two forms of violence. There's a physical and mental violence in a family. Violence? Yes. And they say that it's also called, there's always maybe one member in the family that is chosen as a scapegoat. And this member is being prejudiced against that this one person in the family has bad karma. And this person can be also forced into meditation against the person's will, which is against all the principles of meditation. What kind of meditation is that? Nobody should force anybody into any kind of spiritual practice, meditation or not meditation. Everybody should choose what they want to do. Että minkälaista meditaatio tämä on, niin kenenkään ei tulisi pakottaa ketään meditaatioon. Se on henkinen prosessi. Can you hear her? Yeah? Good. Yes or no? Okay. And what else is there? The other Just very concentrated and simple. The other question is about the physical violence in the family. It's not right that the husband hits his wife or parents, hit their children, but how to stop these things happen and how to give people better ways dealing with conflicts in the family. Okay. Family problems always happen everywhere, and of course, we are civilized people, we should talk together. And if after talking and discussing it still doesn't work, then we have to think of a solution, either try to bear it or separate. Joka puolella maailmaa on näitä ongelmia perheissä ja tietysti ensin pitäisi puhua näistä ongelmista, mutta jos ei se selkiä se, niin silloin pitää ehkä silloin erota. I have a question, hope you will solve this for me. I am a student and I have lost my ability to concentrate and my motivation. How or in which way can I get these back? With the Kuan Yin method, maybe? I cannot really start with my studies yet. I am suffering very much. Only you, Suma Ching Hai, can help me, and also you can help other students as well. When you start to grow up in your teenage life, there will be many distractions, and that's why it's difficult for you to concentrate. Kun kasvaa ja on näitä teiniän ongelmia, niin silloin on kaiken näköisiä tämmöisiä, jotka ihmisen keskittymiskykyä häiritsee. Ja sitten kun kasvaa enempi, niin silloin pystyy taas paremmin keskittymään. You can also practice a little bit of meditation. If you want Kuan Yin method, it's fine. If you cannot, then you can practice a simple method of concentration to help you. Voit tietysti vähän meditoida tällä Kuan Yin-menetelmällä, mutta on myös hyvin yksinkertaisia tapoja meditoida. Also try not to watch too much of the distracting movies. Eikä myöskään pitäisi liikaa katsoa tämmöisiä elokuvia, jotka vievät keskittymiskyvyn. And not to look around as a beautiful woman or handsome man too much. Eikä katsella liikaa kauniita naisia tai komeita miehiä. After you finish your study, of course you can do anything you want. Tietystikin sen jälkeen, kun opinnot on ohitse, voi tehdä mitä itse haluaa. Think of your parents and your benefactor who work very hard for your study and try to fulfill your obligation, because student times is actually the best time. Later you will regret it. Ajatelkaa niin vanhempianne ja niitä, jotka auttavat teitä teidän opiskeluissanne, koska se on itse asiassa tämä opiskeluaika on
parasta aikaa ja myöhemmin voi sitten niin kuin tehdä sitä, mitä haluaa. And tell yourself you must finish this study in front of you first and everything else comes later. Determined to finish. Eli tehkää sellainen päätös, että määrätietoisesti viette opinnot loppuun ja sitten keskitytte siihen ja sen jälkeen sitten voi tehdä mitä haluaa. If soul is eternal, body lives only for a short time, how long does a persona live? The soul lives forever, of course. The personality is just the habit that we acquire while we are in this physical body, and it lives as long as the physical body lasts. Persona eli on tämä, jota olemme saaneet tähän ruumiilliseen olemukseemme, ja se silloin elää tämä persoonallisuus niin kauan kuin meidän kehomme elää. Next one, please. Miksi ihmisen täytyy syntyä maan päälle? Why human being has to be born on earth? Why do we have to be born here? Because we chose to. Koska olemme valinneet, että synnymme tänne. We chose to come here to gather a new experience on this planet. Valitsimme, että me tulemme tänne kokoamaan uusia kokemuksia tälle planeetalle. Mm-hmm. And when its time comes, we go back home or we come back again if we have not enough satisfaction with the experience on earth. Koska silloin kun aika tulee, me menemme takaisin kotiin tai sitten tulemme takaisin tänne, jos meillä ei ole. Voiko valaistunut ihminen asua kumppanuussuhteessa, eli intiimissä suhteessa? Onko semmoista menetelmää, että pystyy niin kuin antamaan elämän vaan mennä, esimerkiksi surussa tai surra tai voi olla vihainen? In English, can an enlightened person live in a partnership relation, in an intimate relation? Of course. Kyllä voi, eli on tämmöisessä intiimissä rakkaussuhteessa. Where do you think all these babies and children come from? Mistä luulette, että kaikki lapset ja vauvat tulevat? Funny. I didn't come to ask you to become a monk. En tullut tänne pyytämään, että teistä kaikista tulisi munkkeja. I only come to ask you to add God into your existing life. Tulin tänne vain pyytämään, että lisäisitte elämänne Jumalan tähän elämään, mitä teillä on täällä. To make your life even more happy, more complete. Että elämästänne tulisi vielä onnellisempi ja vielä täydellisempi. Of course you can be a monk if you want to. Tietysti teistä voi tulla munkki, jos haluatte. But that is not obligatory. That is not obligatory. Se ei ole välttämätöntä. Yes. Is there a method for letting go? Letting go, like sorrow, anger? Of course. This method is for everything. Tietysti tämä menetelmä käy kaikkeen. Once we find God, we will have more peace and love inside to deal with all these human emotions. Kun olemme löytäneet Jumalan, silloin millä pystymme in a better way. Kaikki näiden inhimillisten tunteiden kanssa paremmin tulemaan toimeen. All right, please, next one. Miten pystyy näyttämään pahan? Miten pystytte näyttämään meille Jumalan? How can you show us God? I just will. Eli tulen näyttämään sen teille. If you stay behind, you will know how. If you stay later, I show you how. Jos olette täällä vielä vähän myöhemmin, niin tulen näyttämään teille, miten Jumalan näkee. Jos löydän Jumalan sisälläni, toivon tätä todella, kuinka voin auttaa aviomiestäni hänen elämässään? Voimmeko vielä asua yhdessä, jos hän ei ole tästä kiinnostunut, mitä minulle tapahtuu? If I find the God inside of me, I really hope. How can I help my husband in his life? Can we still live together if he is not interested of this? What's happening to me if he is not interested in? Yes, of course you can still live with him.
tietysti voi hänen tämän aviomiehen kanssa vielä asua. As I said before, everyone has the right to choose his way of living. Kuten jo sanoin aikaisemmin, jokaisella on oikeus valita se tapa, miten elää. If you can live with a dog, cat, bird, why cannot you live with another human being? Jos ette pystytään asumaan kissan, koiran tai linnun kanssa, miksi ette pystyisi asumaan myös elävän ihmisen kanssa? Interested in this method or not, he is still a God himself. Vaikka jos hän on kiinnostunut tai ei ole kiinnostunut tästä menetelmästä, hän on kuitenkin Jumala itse sisällään. When his time comes, he will choose to know God. Maybe his time has not come, then he chooses not to want to know. Kun hänen aikansa tulee, niin hän valitsee Jumalan, mutta jos ei, hän voi myös valita, että ei hän halua tuntea Jumalaa. So do not be anxious for somebody else development. Be anxious only for your own. Joten älkää olko huolestuneita toisten kehityksestä, olkaa vain huolestuneista omasta kehityksestänne. We can only offer something, but the person take it or not, that's his own right. Voimme vain tarjota jotakin, mutta jos tämä henkilö haluaa sitä tai ei, se on hänen oikeutensa valita. Okay, thank you. It's getting better now. Mikä on tärkeää, että pääsee etenemään tässä meditaatiotasossa, että löytäisi harmonisen tason? Onko mitään hyviä yksinkertaisia neuvoja? What is most important to get you up in the meditation level, to find the harmonic level? Do you have any good simple advices? I will tell you how to help yourself during the transmission. Kerron teille, miten pystytte auttamaan itseänne tämän siirron aikana. It takes some time to tell you all this. Se kestää vähän aikaa, että kerron teille kaiken tämän. Because you should learn it in a proper way. Otherwise, the enlightenment takes just seconds. Muuten tämä valaistuminen kestää vain sekunteja. Seconds, yes. Nimeni on Isaac. Mitä voin tehdä, kun olen masentunut ja elämään turhautunut? Etsinkö lääketieteellistä apua tai henkistä apua? Jos vastaus on henkistä apua, kuinka etsin sitä? My name is Isaac. What can I do when I am depressed and frustrated about life? Do I seek medical help or spiritual help? If the answer is spiritual help, how do I seek it? Every problem in this life comes from we don't know God, comes from ignorance of God's power within ourselves. Olen jo kertonut teille, että kaikki tämä tulee tästä Jumalasta, joka on meidän sisällämme. So finding God, we will be happy. Every problem will go away by itself. Joten kun löydämme Jumalan, kaikki ongelmat menevät pois itsestään. Talking too much doesn't help you. Knowing God will help you. Liian paljon puhuminen ei auta, se, että tuntee Jumalan auttaa teitä. Considering the spiritual path, is it right and blessed to adopt children from another culture? Culture and traditions are man-made. Spiritual way is God-made. Is always the same for every race. Kulttuuri ja traditio on ihmisen keksimiä asioita. Jumala, tämä henkinen puoli on Jumalan se valitsema tie. Se on niin kuin kaikille kulttuureille yhteinen. So you don't have to change any kind of outer way of living. Just practice contacting God inside by yourself, alone. Joten ei tarvitse mitään ulkoista elämänmuotoa muuttaa. Voi vaan niin kuin harjoittaa tätä Jumalan tuntemista yksin. Look, I come here, I wear western outfit. It's all right. Voi tulla tänne minkälaisessa asussa tahansa, se on ihan... What kind of outfit?
Western. Eli länsimaisissa asuissa voi tulla tänne. Makes no difference. Siinä ei ole mitään eroa. God is only one. Jumala on ainoa Jumala. There's no Chinese God, Finnish God, German God, French God. Ei ole mitään kiinalaista, ranskalaista. Onko suhteenne Jumalaan kuin palvelijan suhde Jumalaan tai palvelijan suhde mestariin vai onko se suhde tasa-arvoinen? Is your relationship to the God as servant to the master or as equal? As what to the master? Servant. As servant? Oh no, equal. We are God. Ei mitenkään palvelijasuhde. Me olemme tasa-arvoisia, me olemme Jumalia. As in the beginning, maybe we are still so not used to our original position. We might worship God as a master and we feel ourselves as a servant. But later, as we bless us to know that we are one with God, just like Jesus said, I and my Father are one. Kuten olemme sanoin jo alussa, että olemme niin kuin tottuneet tähän, että me olemme Jumalan palvelijoita, mutta se sitten myöhemmin Jumala tulee näyttämään meille, että me olemme yhtä Jumalan kanssa, kuten Jeesus, Jumalan poika, sanoi, että minä olen yhtä Jumalan kanssa. God made man in his own image, so we are part of God. How can it be master or servant? There is no master. We are all masters. It's just the language of the word sometimes separates us. Jumala teki meidät omaksi kuvakseen. Kuinka me silloin voimme olla niin kuin mestari ja palvelija? Seuraava kysymys. In Finnish. Jos me olemme Jumalia, kuka määrää, pääsemmekö taivaaseen? In English. If we are gods, who will decide whether we get to go to heaven? You decide. Eli ihminen itse määrää. Second question in Finnish. Jeesus sanoo, kuka ei ole puolellani on minua vastaan, eli emme voi olla jumalia. Kaikki, vaikka vetoat Raamattuun Jeesukseen. In English. Jesus said, who is not for me is against me. This means we cannot be gods, although you appeal to or you refer to the Bible and to Jesus. That was a question. Shall I repeat it? I know, but okay. What do you think? Mitä mieltä te olette? The Bible says that you are the children of God, not I say it. Jumala sanoi, että te olette Jumalan lapsia, en minä sanonut sitä. The Bible says that God made you in his own image, not I say it. Jumala sanoi, että hän teki teidät omaksi kuvakseen, minä en sanonut sitä. The Bible says that you are the temple of God and God lives within you, not I say it. Jumala sanoi, että te olette hänen temppelinsä ja hän asuu sisällänne, minä en sanonut sitä. So if this body is just a temple and God lives within you, and then who are you? You are not God, then who are you? Are you the devil? Eli jos te olette Jumalan temppeli ja Jumala asuu teidän sisällä, niin jos ette ole Jumala, niin kuka te olette? Oletteko te paholaisia? What do you think? Mitä mieltä te olette? If you come from God, then you are God, part of God, no? At least part of God, no? Jos te tulette Jumalasta, te olette osa Jumalaa ainakin. So how do you say that I against Jesus? Joten kuinka voitte sanoa, että minä olen Jeesusta vastaan? Is your misunderstanding? Se on niin kuin teillä on nyt tässä jotenkin. Is this your misunderstanding? Se on te olette väärin ymmärtäneet tämän. I'm very clear about God. Minä olen hyvin selvillä Jumalasta. Because it has reveals to me inside myself. Koska Jumala asuu sisälläni. Your God, my God, same God. Just that you don't know him yet. I know him.
Teidän Jumalanne, minun Jumalani, se on sama Jumala. Jos ette te tunne häntä, minä tunnen hänet jo. When you meditate with my method, you can see Jesus yourself and ask him yourself. Kun meditoitte minun menetelmälleni, voitte nähdä itsessänne Jeesuksen, kuten minä näen. Now, because you don't have access to Jesus, you don't have access to God, so you misunderstand a lot about what the Bible says and what I say. Nyt kun te ette pysty pääsemään Jeesuksen luo, ettekä Jumalan luo, te ymmärrätte väärin paljon siitä, mitä minä sanon tai mitä Raamattu sanoo. Yes? Yes, he is. Christ is the only way. Yes, listen. I know you have not spoken to Jesus the way you said it. I know. Don't tell lies because God knows. Jesus is the Son of God. Christ is the Son of God. Christ, explain to him. Jeesus on Jumalan poika. Kristus on Jumalan poika. Christ is the only Son of God. Kristus on Jumalan ainoa poika. Because there's only one God. Koska on vain yksi Jumala. Yes. And Christ is the Spirit of God which descends into Jesus' body to teach mankind. Kristus on se Jumalan henki, joka tuli alas sitten Jeesuksessa ja opetti ihmiskuntaa. And in every generation, this only Son of God, Christ, the power, Christ's power, will descend into any of other human body to teach mankind again and again. Ja joka sukupolvella on tämä Kristus, joka tulee alas maan päälle ja opettaa ihmisiä aina uudestaan. And whenever we can see this Christ power manifested somewhere, that is the Son of God manifest to save us. Ja kun näemme tätä Kristuksen voimaa missä tahansa maailmassa, näemme Jumalan pojan voiman ilmenevän maailmassa. Jesus still exists, but in another dimension. Jeesus on olemassa, mutta hän on toisessa ulottuvuudessa. And the Christ power is still with him as well as within anyone that God has chosen to give this power. Ja hänellä on vielä tämä Kristuksen voima, ja se on myös kaikilla niille, jotka on valittu, että heillä on tämä voima. And this Christ power, the only Son of God, is also within us. Ja tämä Kristuksen voima, Jumalan ainoan pojan voima, se on myös meidän sisällämme. And that's why Jesus said that know you not that you are the temple of God and the Holy Spirit dwells within you. Ja sen takia Jeesus sanoi, että etkö tiedä, että sinä olet Jumalan temppeli ja Pyhä Henki asuu sisälläsi. Do not deny yourself this glory. Älä kiellä itseltäsi tätä kunniaa. Because you have God within you. Koska sinulla on Jumala sisälläsi. You have Christ's power within you. Sinulla on Kristuksen voimaa sisälläsi. Christ also say that whatever I do, you can do also. Kristus myös sanoi, että mitä tahansa minä teen, te pystytte tekemään myös. Christ did not tell us that we are less, we are different from him. We can do whatever he does. That's what he said in the Bible. Didn't he not? Jumala ei sanonut, että me olemme erilaisia kuin hän on. Hän sanoi, että me olemme samanlaisia Raamatussa, eikö sanonut? He just came to show us the way to know the God within us. He came to tell us that what I do, you can do also. He came to show us that. Hän tuli näyttämään meille, että me voimme tehdä myös tämän, että me voimme tehdä samaa, mitä hän voi tehdä. Jeesus tuli tämän takia nimenomaan maan päälle. But of course, if we have not reached the level of Jesus Christ when he was alive, we could not understand his teaching very well. Tietysti jos emme ole päässeet sille tasolle, jossa Jeesus Kristus oli, kun hän oli täällä, emme pysty ymmärtämään häntä. That's why there's so many war even within Christianity, because they fight between whether this Christian group's God is higher than the other Christian group's God. It's a very sad affair. Sen takia meillä on niin paljon jopa kristittyjen välillä sotaa, koska nämä eri ryhmät sotivat keskenään siitä, että joku toinen ryhmä on korkeampi kuin toinen. Tämä on hyvin surullista.
I hope I made it clear. Toivottavasti olen tehnyt tämän selväksi. Thank you. Kiitoksia. Next one, please. In Finnish. Kun voimme nähdä eri uskontojen yhtäläisyyden esimerkiksi valaistuneiden henkilöiden hahmojen suhteen, Jeesus, Buddha, Krishna, niin mikä on jumalallisuuden yhtenevyys eri uskonnoissa vai onko sitä? Mitä Jumala on? As we can see similarities between different religions, for instance, the enlightenment, when it comes to enlightened persons, such as Jesus, Buddha, Krishna. So, what is the common ground for godliness in various religions, or is there such common factor when it comes to God? What or which is God? Yes. Which is God? There's only one. There's only one God. On vain yksi Jumala. You know that. Te kaikki tiedätte sen. The only wise thing to do is just come and know this God. I just show you, and then you call him whatever names you like. Ainoa viisas asia on tulla ja nähdä se Jumala, jonka näytän teille. Yes. If you have time to study different religious doctrines, you will understand that they all point to the same God. Jos teillä on aikaa tutkia kaikkia näitä viisaiden kirjoja Jumalasta, te tulette huomaamaan, että ylhäällä on vain yksi Jumala. The reason we argue between religions is because two reasons. On kaksi syytä, minkä takia eri uskonnot riitelevät keskenään. Number one, we don't have time to study all the religious doctrines. Ensinnäkään meillä ei ole aikaa tutustua kaikkiin näihin uskonnollisiin We don't even have time to study the whole Bible of our own religion, to be honest. Ja jos olemme rehellisiä, meillä ei ole jopa aikaa tutkia omaa raamattuamme, meidän omaa uskontoamme. So we don't see the same essence of the teaching of all great religions and great masters. Joten emme näe sitä, mitä on oleellista kaikkien näiden suurien mestareiden ja uskontojen opetuksessa. Number two reason is that we are not enlightened enough to understand the real meaning of the religious doctrine. Ja toinen syy on sitten, että emme ole tarpeeksi valastuneita, että pystyisimme ymmärtämään tämän todellisen tarkoituksen näissä uskonnollisissa asiakirjoissa. Remember, the ones who wrote the doctrines, the Bible, for example, the one who wrote the Bible are enlightened saints. Muistakaa, että ne, jotka kirjoittavat näitä uskonnollisia kirjoja, muistakaa, että esimerkiksi Raamatun on kirjoittanut valistuneet pyhimykset. In order to know what they are talking about, we have to be at their level, and we are not. Jotta pystyisimme ymmärtämään, mistä he puhuvat, meidän täytyisi olla heidän tasollaan, mutta me emme ole. So we argue back and forth, we blame each other, we accuse each other, we slander each other, religious faith, and kill each other sometimes, because my God is better than your God. Koska emme ole siellä, me riitelemme, me moitimme toisiamme ja me tapaamme toisiamme. It is a shame. Tämä on todella vahinko. Suppose if I believe in God, I should be a loving and kind person. I would never kill anyone else. Jos oletetaan, että olen niin kuin Jumalan ihminen tai uskonnollinen, minun tulisi rakastaa kaikkia eikä tappaa. So if we don't understand a religion, it's a very dangerous thing. So please, I invite you to come and enlighten yourself, and then you can understand, and then you can teach others to understand the true meaning of Christ. Joten jos emme ymmärrä uskontoa, tämä on hyvin vaarallinen asia, joten kutsun teidät, että pystytte niin kuin, tuntemaan Jumalaa. I have no reason to sit here and tell you
nothing that is not truth. Minulla ei ole mitään syytä istua täällä ja kertoa teille jotakin, mikä ei olisi totta. I pay my own tickets. I pay my own hotel. I pay my own food. I risk airplane. I risk my life. I risk my health. I forsake my pleasure. I waste my time coming here just because I know that the way to God, there's only one, and everyone can know it. The way to end all this war and misunderstanding is just to know God. And I know this God, and has told me to tell you. Ja ainoa syy, minkä takia tulen tänne on, että and I will never ask one penny from you until the day you die, on the day I die. Any service for me is free of charge. So you must know, I don't collect donations. You must know the reason why I do it is because of the mandate of heaven, because God orders me to do it. I am not for any fame and profit of this world, because I have His kingdom in my heart. Ja, So believe it or not is up to you. ja ainoa syy, minkä takia tulen tänne on, että Jumala on määrännyt minut tulemaan tänne. Että minä en vaadi teiltä mitään maksua siitä. Minä pistän kaiken alttiiksi, maksan omat matkani, omat kuluni, otan riskin lentokoneessa kaikessa. Ja ainoa syy, minkä takia tulen tänne on, että Jumala on määrännyt, että minun täytyy tulla näyttämään teille Jumala. Yeah? Thank you. All right, next question. Thank you. First in Finnish. Voiko muna kuulua kasvisruokavalioon? Can eggs be included in vegetarian diet? Eggs, no. Maito ja juusto kyllä ja muna ei. Why? I will explain. Eggs contain the life, the cycle of birth and death, the force of birth and death. Muna sisältää tämän syntyvyyden ja kuolevuuden, tämän kiertokulun. And we never know whether the egg is fertile or not fertile, and we might eat the embryo of the egg. Me emme koskaan tiedä, onko tämä muna hedelmöitynyt vai eikö, joten saatamme syödä tämän munan ton kohdun tai sen sikiön. You are tired, huh? We finish soon. It's a very difficult job to translate. Also, eggs will attract negative energy. Ja muna myös vetää puoleensa negatiivista energiaa. That's reason why many of the magicians, they use eggs sometimes in the exorcism to draw the negative possessed energy from a possessed person. You know that. Maybe you know. Ja sen takia munaa käytetään usein, mä ymmärtän, että joo, sitä käytetään sitä, että saadaan niin kuin siinä prosessissa, kun vedetään otetaan ihmisestä negatiivista energiaa pois. And sometimes they use eggs to fit their, invisible low spirit so that they can boss them around and tell them to do bad things. Joskus munaa syötetään tämmöisille alhaisille tämmöisille hengille, että saadaan nämä henget valtaan, että pystytään kertomaan niille, mitä ne tekevät. So we do not want to have egg inside our body in case we might draw the negative energy directly to us. That's why we exclude egg in our diet. Ja sen takia emme halua munaa ruumiiseemme, koska se saattaa niin kuin vetää meidän puolemme sitten negatiivista energiaa. Sen takia me emme sisältä sitä tähän kasvisdieettiin. Okay, next one please. Last one. First in Finnish. Mitä on onni, onnellisuus? Joku sanoi, kuka on parempi kuin toinen, se on onnea. Mikä on teidän ideanne? What means happiness? Somebody said, who is better than other? That's happiness. What is your idea? Happiness? True happiness only comes from knowing God.
Todellinen onnellisuus tulee vain siitä, että tuntee Jumalan, which is the essence of our being. joka on se olennainen osa meidän olemassa. But in this world, there are also some substitutions for happiness, and we can feel them temporarily. Mutta tässä maailmassa on jotakin korvikkeita onnellisuudelle ja voimme joskus väliaikaisesti sitten niitä käyttää But the true happiness we cannot compare to any of the so-called happiness in this world. Mutta todellista onnea emme voi verrata mihinkään siihen onneen, mitä tässä maailmassa on. Some more questions? Okay, let's have it quick so we can show people God, huh? Excuse me. Yes, sir. Yes, I would like very much to hear what is this your method and what are Yes. what are you going to talk? Yes. I will show you for the interest one only. Do we have any time to make those questions after you have told us about this method? Questions are plenty. We can ask any time. But the method I will show only to the interested persons. I cannot force it upon the whole of the people who don't want to know. You understand? I understand, but you are going to... Yeah, I will show you. First in Finnish. Haluan tietää alkuperäisen mistä olen tullut, kuinka voin nähdä sen, kuka voi näyttää sen. Okay, can I make a quick announcement? Those who want to know the method, you can go out and announce your name there, and later we call you. In the meanwhile, so you don't have to wait long. And when I finish these questions, you come in and we start right away, so you don't have to wait. Okay? You can go now. Right, please. Can you announce it? Eli kaikki ne, jotka haluavat sitten tutustua tähän menetelmään, niin he voivat mennä sillä aikaa, kun näitä kysymyksiä kysytään ja vastataan, niin voi mennä tuonne pistämään nimensä kiinnostuneiden listalle. Ja sitten kun kaikki nämä kysymykset käsitelty, niin sitten voi tulla takaisin tänne, jatketaan sitten sillä osuudella. Yes. You can go also. Okay. All right. Yes, question, yes. Okay. I want to know my original source. How can I see it? Who can show it to me? My original source. Who can I see or whom? How can I see it? Who can show it to me? I will show you. If you let me know you're interested, go outside and put your name down. I'll show you very shortly. Minä tulen hyvin pian näyttämään sen, jos pistätte nimen tuolle listalle. In Finnish. Next question in Finnish. I am impatient and I would like to see the mind's nature. How can I see it, or who could show it to me? Okay. I think some of you would have seen a little of God while listening to my lecture also. Just you didn't say it? Yes. Yes, right? Yeah. Some people say yes. Jotkut ovat teistä, jos te olette kuunnelleet minua, te olette ehkä jotkut teistä jo saattaneet nähdä Jumalan. And one of the gentlemen said yes. Joku siellä jo viittasi, että hän on nähnyt Jumalan. Yes. If you are pure enough in your heart while listening to me, you already see the light all over here. You have seen God or you've seen Christ already. Jos olette istuneet siellä ja kuunnelleet minua, olette jo nähneet Jumalan. But I will show you more after this. Mutta näytän teille vielä enemmän jälkeenpäin. Yes. Next question in Finnish. Onko mietiskelyssä jotain vaaroja? In English, are there any dangers in meditation? Any what, honey? Is it in any way dangerous to meditate? Oh yes, it is if you don't know it properly. You must get the instruction and then you can do it alone at home. Kyllä, jos ei tiedä, miten oikein meditoidaan, niin siinä on kyllä vaaroja paljon. Että se täytyy ensin saada ohjeet meditaatioon ja sitten tehdä sitä vasta yksin. Because you must know how to distinguish between the real and the illusion. Because sometimes the Satan, he comes and poses the fake Jesus Christ and talks nonsense to you. And if you don't know the way to discriminate, you listen to the devil instead of Jesus Christ.
Täytyy, että pystyisi tekemään tämän eron, joka on illuusiota tai tämmöistä harhakuvaa ja sen, mitä on todellista välillä. Pitää oppia se, koska jos ei tätä opi, niin silloin saattaa tulla saatana, joka näyttää sitten, että esittää esimerkiksi teille Jeesusta niin kuin väärässä valepuvussa. That's why I have to take time to take care of you and to explain to you before you see God how to distinguish. Sen takia minun täytyy nyt käyttää tämä aika siihen, että selitän kaikki, että pystytte niin kuin näkemään, miten pystyy erottamaan nämä. Yes. Next takes a question. little time. Mitä universaalia tarkoitusta varten ihmisen on kehityttävä henkisesti? Mihin tätä energiaa tai valoa tarvitaan? For what universal purpose a person must develop spiritually? Is this energy needed or this light needed? Why do we have to develop spiritually? Because first, so that we can get out of suffering and frustration and limited freedom. Second, to bless ourselves and the universe and all the loved ones. Ensinnäkin me, että pääsemme eroon kaikesta tästä turhautumisesta ja rajoittuneisuudesta, ja toiseksi se, että voimme niin kuin antaa tätä valoa ja rakkautta kaikille ympärillämme. So that we can avoid hell and go to heaven. Ja sillä tavoin pääsemme sitten taivaaseen. Me emme päädy helvettiin, vaan päädymme taivaaseen. In Finnish, next question first. Pystyykö tavalliset ihmiset saavuttamaan valaistumisen ja miten? Millaisen meditaation kautta? In English, ordinary people, can they become enlightened, and if so, how? What kind of meditation do you use to become enlightened? I am here for all the ordinary people. Minä olen täällä kaikkia teitä tavallisia ihmisiä varten. I'm not here for the president of Finland. En ole täällä Suomen presidenttiä varten. He can also learn, but Hän tietysti voi myös tulla tänne. yes. We are all ordinary, but we are all great because we are the children of God. There are no ordinary people. Me olemme kaikki tavallisia, mutta me olemme myös kaikki suuria ihmisiä. Me olemme kaikki Jumalan lapsia. Ei ole semmoista kuin tavallinen ihminen olemassakaan. Next question in Finnish. From the age of 7, I have prayed to God. Why can't I hear or feel any kind of answer? I am about to lose my faith. Yes. Just in Finnish now. I'm going on. Yeah, that's right. Jo 7-vuotiaasta asti olen rukoillut Jumalaa, miksi en kuule enkä tunne mitään vastauksia. Meinaa usko mennä, 44-vuotias etsijä. Everybody prays to God, but often don't get the answer because they are not connected with the God inside. That's why I'm here to revive your faith again in God. So do not lose faith in God because God is there. I'm going to show you Him so that you can believe Him again. Usein me rukoilemme Jumalaa, mutta koska meillä on yhteyttä Jumalaan, me emme kuule hänen vastauksiaan. Sen takia olen täällä, että saatte takaisin tämän yhteyden Jumalaan ja pystytte kuulemaan. And then you don't even have to pray. God answer you even before you pray. Ja silloin Jumala vastaa jo ennen kuin te ehditte rukoilla. God answers us all the time. It's just that we don't have the spiritual ear open, so we cannot hear Him. I'm going to help you to open your heavenly ear so you can hear Him. What is the reason that for some people life goes all right, and for some people they get all of a sudden injured in a traffic accident, or they take too much medication, or they get hospitalized, or to be into mental institutes maybe? What is the reason that for some people life goes all right and some people always end up in trouble, hurt? There are two reasons for things that happen in our lives. On kaksi syytä niille asioille, jotka tapahtuvat meidän elämässämme. The first reason is that as you sow, so shall you reap. If we did something wrong, this wrong thing will return to us. Ensimmäinen syy on se, että me korjaamme sitä, mitä kylvämme. Eli jos teemme jotakin pahaa toisille, se tapahtuu myös meille. And another reason is before we were born into this world,
we have chosen certain events to happen to us so that we can experience and progress more in our spiritual practice. Ja toinen syy on se, että ennen kuin mä synnyin, meille määrättiin, että tietyt asiat tapahtuvat meille, kun me elämme ja me pystymme sitten etenemään sen mukaisesti. In Finnish first I have to translate. Minun nimeni on Ebenezer. Mainitsette, että jotta pystyisi pääsemään tietylle henkiselle tasolle, meille tulisi olla vähemmän asioita, joita me ajattelemme. Minun kysymykseni on, että tässä maailmassa, jossa elämme, meidän täytyy tehdä kovasti työtä pystyäksemme pysymään hengissä. Tämä vie kaiken ajan meiltä. Kuinka me sitten pysymme hengissä, jos me vain ajattelemme henkistä kasvua tässä merkityksessä? My name is Ebenezer. You mentioned that in order to get to certain spiritual level, we should have less things to think of. My question is, in the world we live, we really have to be hardworking to survive. This has taken all the time we have. How then do we survive thinking spiritual growth in this sense? End of question. I don't ask you to leave anything. En pyydä, että jätätte mitään tekemättä. I just ask you to leave the coarse energies of animals people meet so that you can practice to see God better. Pyysin vain, että te jättäisitte tämmöiset asiat esimerkiksi lihan rauhaan, että pystyisitte sitten näkemään paremmin Jumalan. In Finnish, saanko kysyä, milloin me palaamme sinne siellä, jossa me olemme menneet? Se tarkoittaa, että ennen kuin me tulimme tähän maailmaan, missä me olimme. May I ask, when shall we return to the place where we have been? That means that before we came here, where were we? It's up to you. Can return now after this lecture, or you can return any other time. To where? Where were we before this time? Eli se riippuu itsestä. The kingdom of God, to where you came from. Eli palaatte sinne Jumalan valtakuntaan, mistä tulitte, ja se on teistä riippuvainen, milloin palaatte siihen. Next question. Olkaa hyvä ja selittäkää teidän järjestelmänne päämäärä ja prosessi. Voisitteko selittää Kuan Yin-menetelmää? Please explain the goal and the process of your system. Please explain about the Kuan Yin method. Kuan Yin is just a Chinese word for listening to the word of God inside us. Kuan Yin on vain tämmöinen kiinalaisia sanoja, jotka tarkoittavat sitä, että täytyy kuunnella Jumalan sanaa. I started in Taiwan, so it's the name it just become like continued. But otherwise, in the Western terms, we can say the contemplation of the word on God. Jos aloitin tämän meditaation Taiwanissa ja sieltä tuli sitten tämä sana, tämä Kuan Yin, mutta jos sitä puhutaan niin kuin läntisillä termeillä, niin se oli sitten, että pohdiskeltaisiin Jumalan sanaa. And there is no verbal system. It's just the real power of God will reopen within yourself in silence. Se ei ole mikään tämmöinen verbaalinen järjestelmä, se on vaan semmoinen voima, mikä meidän sisällämme on, joka avaa Jumalan sitten sanat. The verbal instructions is just to tell you what not to do, how to distinguish between the God and the fake, the devil who fake. Se ei ole niin kuin varsinaisia tämmöisiä ohjeita, se on vaan niin kuin, että pystytte sitten erottamaan tämän niin kuin Jumalan ja saatanan välillä. And which kind of signal, like what kind of light, what kind of sound you will hear in which different mentions of God, so that you know what level you are in. Ja sitten myös, että pystytte tiedostamaan, millä tasolla te olette tässä keskustelussa, näissä äänissä ja sanoissa ja tässä.
Next question in Finnish. Monet ihmiset halveksivat eläimiä ja käyttävät heitä ainoastaan hyväkseen, pitävät alempiarvoisena ja kiduttavat heitä. Rakastan eläimiä ja toivoisin, että osoittaisit puheellasi, jos mahdollista, heidän arvonsa. Many people despise animals, people, and just abuse them or utilize, exploit them, consider them of lesser value and torture them. I love animals and I wish you would show in your speech, if possible, the value of the animal people. Yes, that's why I ask you, advise people to be vegan. Kyllä, minä teen sen sillä, että minä neuvon ihmisiä olemaan kasvissyöjiä. To extend our love to a lesser brothers and sisters who are more defenseless, who are weaker than us. Että pystyisimme myös ulottamaan tämän meidän rakkautemme semmoisille alemmille ihmisille, jotka ovat siinä mielessä niin kuin heikompia, että he eivät pysty puolustautumaan. In the Bible, God said that I made all the animal people to be your friends and your helpers. Has did not tell us to eat them. Jumala sanoi Raamatussa, että tein eläimet, että he olisivat sinun ystäviäsi ja avustaisivat sinua. Siinä ei sanottu niin, että niitä pitäisi syödä. Next question in Finnish. Mitä mieltä hän on enkeleistä ja henkioppaista? What do you think of angels and spiritual leaders? Angels, Yes. they are our friends. Enkelit ovat ystäviämme. They are the ones who know God, have so many angels surrounding them to help them. Ne, jotka tuntevat Jumalan, heillä on niin monta enkeliä ympärillä, jotka auttavat heitä. And spiritual leaders, you mean the invisible ones? Don't know Okay. spirit. The visible ones are the ones who teach us how to go back to God if they have enough high level of attainment themselves. Jos puhutaan, nyt hän kysyi, että onko ne tämmöisiä näkyviä henkioppaita, niin jos puhutaan näistä näkyvistä, niin he ovat täällä, että he näyttävät meille tien, miten me löydämme Jumalan. And the invisible ones are the ones who have left this physical body, or the ones who have not come to this physical body. If they are good spiritual beings, they also help us in our daily meditation. Jos sitten on näitä näkymättömiä henkioppaita, niin ne on semmoisia, jotka ovat, niin kuin eivät ole vielä tulleet tähän fyysiseen muotoon tai ovat jo lähteneet tästä fyysisestä muotosta. Ja jos ne on hyviä, niin he myös auttavat Jumalan löytämisessä. Okay, next one, please. What is enlightenment? Mitä on valaistuminen? This you cannot talk, you have to experience. Tästä ei voi puhua, tämä täytyy kokea. Yes. Just stay after, let me know, then I will show you. Yeah, come on, quick. In Finnish question. Suomeksi. Onko ristiriitaa teidän selityksenne ja maailman synnystä ja tieteellisen maailman selityksen kanssa? Is there a contradiction between your explanation of the birth of the world or when the world came into existence and the scientific explanation how the world came about? How the world was created? The creation. Creation, okay. The scientists only know the physical aspect. Tieteilijät tietävät tämän fyysisen tapahtuman, miten maailma luotiin. Because they study only material science, they have not studied spiritual science. Koska he tutkivat tämmöistä materiaalista tiedettä, he eivät tutki henkisiä tieteitä. That's why when a person dies, everything's still there, but he doesn't function because the spiritual being has left the material being. Sen takia, kun ihminen kuolee, niin hän ei enää toimi, koska siinä on vain se materia, että tämä henkinen osa ihmisestä on lähtenyt. Last question in Finnish. Voinko olla onnellinen Jumalan kanssa, vaikka en olisikaan kasvissyöjä? Can I be happy with God even if I'm not a vegetarian? Well, the answer, you know it yourself. Kysymyksen vastauksen tiedätte itse. As you sow, so shall you reap.
if we cause suffering to any beings in any form, directly or indirectly, we can never be completely feeling guiltless, and therefore we cannot completely be happy. We can be happy to some extent. Eli tämä sanonta, että niin kyntää kuin kylvää, niin se on totta, että jos teemme joillekin pahaa, me emme voi koskaan olla täysin onnellisia. Right. Okay. Anything else? No more? Fantastic. Okay. Thank you. Kiitoksia. I'll see you in a short while. Tapaan teidät pikkutauon jälkeen. Okay. And for the ones who like to know, please stay here. And the ones who don't want to know, God bless you and goodbye. Ne, jotka haluavat tietää, voisitteko olla täällä, ja ne, jotka eivät halua tietää tästä menetelmästä, haluan sanoa heille kaikille hyvästi. God is something very precious. If you want to know Him, you have to make an effort, go out and put your name down and be serious about it. Jumala on jotain hyvin arvokasta, että silloin täytyy myös pyrkiä tai tehdä vähän yrittää, että pystyy tuntemaan Jumalan, joten voisitteko pistää nimenne sinne, että sitten voimme aloittaa. Then I'll be serious with you. Sitten olen hyvin vakava teidän kanssanne. I'll teach you everything that I know. Opetan teille kaiken, mitä minä tiedän. Right. Okay, I see you after a while. Tuolla käytävässä. Pieni. Right now, a little message to everybody here, as there is a lot of people who have got the curiosity of the Kuan Yin method. So there's a lot of people outside, right down there in the hall, collecting the initiation blankets and filling in them. So I remind kindly those who are still interested, please, you're welcome to do that. And when everybody's ready, so we can get started. We are happy to see that there were so many interested people. And I say it in Finnish also. Juuri nyt täällä hallin ulkopuolella on suuri määrä ihmisiä odottamassa ja on hakemuksien täyttäminen, että ystävällisesti he, jotka ovat vielä kiinnostuneita, niin jos voisitte mennä tuosta raput alas ja oikealla puolella nämä paperit saatavilla sitten. Ja heti kun kaikki on valmiina ja olette saaneet vähän ruokaa vatsaan, niin sitten aloitetaan. Kiitos. Siinä kun mä kelkämässä. Siis täällä on niin huono akustiikka, että mä en olisi pystynyt tekemään yhtään mitään, jos mä sanon näin. Mä en olisi saanut mitään selviämistä. Mulle sanottiin. Ne, jotka ovat valmiita jo näiden lappujen kanssa, voivat tulla tänne ihan vaan rentoutua ja miettimään, minkälaista tästä tulee tästä hommasta. Että me kutsutaan sitten täältä huoneesta, hallista kaikki mukaan. Myöskin täällä on mestarin siunaamia hedelmiä iso meri edessä, että he, jotka haluavat, niin teillä on mahdollisuus saada pieni hedelmä siitä mukaan. Tervetuloa kaikki. Everybody, there is fruits blessed by Master, ocean of fruits and flowers. So whoever is in need of her precious blessing, please feel free to come close to Master. So please come to the front, whoever wants to be in touch with Master. And when you are ready with the initiation blankets, don't please worry. You can sit down in the hall and just relax for a little while and wait. So we call you all up. We guide you to the meditation as soon as everything is ready. Thank you very much.